käpylässä huomasin. Oli kuukausikortti mennyt vanhaksi, eikä oikein ollut varaa ostaa uuttakaan. Niinpä ajoin pummilla keskustaan. Mutta saako niin tehdä? Ei kai niin saa tehdä. Vahvasti epäilen. Mutta saako niin tehdä? Ei kai niin saa tehdä. Silti teen sen, teon kyseenalaisen. Hei! Meillä ei tehdä noin. Join sitten vanhan kuppilassa tupposen. Ilta oli nuori, juttelin kanssa neitosen. Valomerkki tuli yllättäen vieressä pöydässä. Oli tuopin jämä, niinpä join sen. Mutta saako niin tehdä? Ei kai niin saa tehdä. Vahvasti epäilen. Mutta saako niin tehdä? Ei kai niin saa tehdä. Silti teen sen, teon kyseenalaisen. Ennen lähtöä jouduin hetkeksi poistumaan, käymään alaterässä, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Mutta kaikki mestat oli varattuja. Niinpä käytin käsien pesua.